Hi guys, first finish, then English. Okei, eli kuten olette varmaan huomannut, niin tää mun kanava alkaa lähestyä 1500 tilaajaa, mikä on ihan sika paljon. Ja mä oon ihan sika iloinen siitä. Ja mä ajattelin sen kunniaksi tehdä tällaisen guanaa, eli kysymysvastausvideon. Ja tää on nyt vaan tällainen lyhyt infovideo. Eli voitte jättää niitä teidän kysymyksiä tuonne alas kommentteihin. Mä en tiedä mitä menen mukaan sillä. Mutta joo, kysymyksiä ja kysyä periaatteessa ihan mistä vaan kunhan nyt. Siis maalaisjärkeä on sallittu käyttää, että ehkä ei nyt kuitenkaan mielellään mitään, mikä sun osoite on tyylisiä kysymyksiä. Mulla on ihan sika hyvää teetä. Ja joo. Eipä mullakaan mitään muuta sanottavaa ollut. Teen sen videon sitten, kun on tosiaan se 1500 tilaajaa tulee täyteen, mihin on niin kuin joku 10 tilaajaa matkaa, joten joo, sen nyt seuraavaksi sama höpötys englanniksi, mutta joo, kiitos ihan sikana kaikille, jotka on tilannut mun kanavan, ja me nähdään taas nyt toivottavasti pian. So yeah, the same rambling in English. So as you might have noticed, my channel is soon gonna be reaching 1.5k subs, which is like crazy for me. It's really, I'm really so thankful to all of you guys. My English skills apparently don't work today. And yeah, this is just a short info video. You can leave your questions down in the comments. And like, yeah, you can ask about basically anything. except like Europe. No, like, what is your address? Questions. You're like, you're allowed to use your common sense. And yeah, I'll be doing the Q&A video when I reach the 1.5k subs, which is like 10 subs away. So subscribe if you already haven't, and you will get this Q&A video. And I don't think I had anything else to say. Just a lot of thanks to you guys who subscribed to my channel and. Yeah, leave your questions down below and I will see you guys hopefully soon. Bye bye.